Anyylo tässä, terve. Tervetuloa taas seuraamaan Sky Factory 3-sarjaa. Sitten viime jakson jälkeen, jossa metsästettiin punaista väriä, että saadaan tehtyä punaisia kanoja, niin nyt on punaisia kanoja, jotka kakkii punaista väriä. Mutta ei siinä kaikki. Olen onnistunut saamaan niin tonne rautasen kanan munan ja sen lisäksi hiekkakana. Ja mä ajattelin, että me tehdäänpäs nyt semmonen juttu, että lainataanpas tuolta rautakanan munaa ja sitten minulle kerrottiin tuossa jaksojen välissä, että jos mä laitan ton pesään tohon ja munaan siihen, niin se jossakin kohdalla hätsää automaattisesti. Eikä niin, mitä viime jaksossa tehtiin, että heittelin vaikka kuinka paljon kanoja tai noita munia sinne tänne, niin, sit sieltä tuli. Niin kuin näkyy, niin hitaasti se sieltä tulee, eli varmaan se rautanen kanakin johonkin kohtaan tähän jaksoon saadaan. Ja... ai niin, nämä kanat syö siemeniä. Äsken heitin voidin isoon kasaan, kun ajattelin, että mä en tarvii niitä. No onneksi mutta täältä stäkki löytyy, koska sit mä ajattelin tehdä sellaisen jutun, minkä olisin ehkä voinut jopa viime jaksossa, mutta tehdään nyt, että lainataan kuule hiekkakana sua hetkeksi tähän näin, ja meppäs tänne, noin. Ja nyt jos mä sulle annan siemenen, noin, eikö se syö siemeniä? Pitääkö sulla olla hiekka? Voisiko olla niin jännästi? Koska mä yritin antaa siemenen, niin se ei syönyt. Ei, että sä vois hiekkaa syö. Luultavasti hiekkakana kuolee tähän. Ei. Mitä sulle pitää olla? Ihan oikeesti. Mitä sä syöt? Siis tolle mä annoin. Kyllä, että se breeda. Breeding count. Mutta... mulla on kuitenkin siemeniä. En ymmärrä. Laitetaanpas näin pois. Hämmentävä. Breeding cooldown. Sieltä kuitenkin menee toi breeding cooldown. Jos mä katson hiekkasta. Oliko se niin, että hiekka ne otti ja... aa. Mä klikkasin sitä hiekkasta ja... ei. Hitto teidän kanssa. Tää nyt tapahtuu. Tuliko siltä yksi pikkunen punainen lisää? En ymmärrä. Heitetäänpäs sut nyt takaisin tonne omaan koppiin. Mietitäänpä hetki, että mitä täällä tapahtuu. Noni. Joo, eli pikkupunainen sieltä tuli. Ja breeding cooldown on sulla 5 minuuttia ja sulla 5 minuuttia. Voi räkää. Siis, mitäköhän siinä tapahtuu? No, odotetaan 5 minuuttia. Sillä aikaa. Back to the basics, niin sanotusti. Eli. Mä tiedän, että mulla on jossakin noita barreleita. Ja heitetäänpäs punaiset värit pois. Voi että tätä mun. Tästä tehdään noita chestejä enemmän. Katsotaan, noin päästiin tavaroista eroon. Tai siis ei chestejä, vaan ravereita. Heitetään hiekat tonne, niin nyt kaikki on samassa paikassa. Ja sitten tehdään niin, että laitetaan tänne väärää tavaraa, eli bone mealit. Ja sitten riisin siemenet. Ja riisiä muistaakseni oli tuolla. Noin. Niin, vuorossa. Se, että mihin tarvitaan barreleita, niin itse barreli varmaan riittäisi. Laitetaanpa se tähän. Miksi mä sen tähän laitoin? Ja sitten otetaan tuolta. Otetaan 9. Väännetään siitä yksi kappale kompressedeja. Noin. Ja ajoitetaan kompressaan dustia. Lop, noin 9 dustia. Sitten ämpäri. Mä tiedän, että mulla on ämpäri. Mä luulen, että mulla on ämpäri. Oli ämpäri. Noin, niin otetaan vettä ja
voi paska. Hieno keksintö, niin ei ollutkaan hieno, kun tämä meni ihan väärään kohtaan. Laitetaan tohon nyt sitten, niin olisiko nyt parempi? Noin. Vettä ja noin saahan. Joo. Kato, ei sitä vaan niinku ajattele, että noinhan totta kai yhdistyy tuolta. Oho. Noin. No. Eli tarkoitus on, niin kuin kaikki varmaan arvaa, niin ollaan tekemässä iso kasa savea. Ja tota... No, ja sitten rikotaanpa se vaikka tortsilla tosta noin. Bloop. Noin, hyvä. Eli save siitä. Ai niin, gravelia ei tietenkään ole valmiina. Voi räkä. Onpas 40. Elikkä tosta ja tosta. Ja sitten se oli se conduit binderi. Elikkä binder tosta. Ja nimenomaan tää binder composite. Ja noin, sitä tehdään iso satsi. Hyvä. Ja laitetaanpas tonne paistumaan uunimme. Koska. Seuraavaan juttuun tarvitaan sitten. Niin. Katsotaas. Conduit. Ja vuorossa ihan basic energy conduit. Mihin tarvitaan conductive ironia, joka on... No, kanastakin sitä sais, mutta tota, alloismeltteriin, kun laitetaan rautaa ja redstoneen, niin sieltähän sitä tulee. Ja... Oi hito redstone. Paljon meillä oli. 3 menee yhteen johtoon. Tehdään 6. No. 6. Laskinko oikein? Laskin. Eli tehdään noista nyt sitten, niin... Niin. No, mutta saveet voisin kans heittää tonne, koska sillä sitä oli jännestä. Niin, rykästään sitten 18. Palastetaan nyt, tehdään niin, että tässä välissä ne lyö alloi mode ja sitten raudat ja noin, niin saadaan ne johot aluille. Ja se, että miksi haluaa johtoja alueelleen, on se, että jos jossakin kohdalla aiotaan tehdä näitä enemmän ja koneet saa vähän järkevämmin, niin me tarvitaan tätä jonkunnäköistä energiakaapelia. Joten valmistaudutaan tulevaisuuteen. Nyt sitten, onko mennyt sen verran aikaa, että mites täällä? Okei, nää pystyis breedaa uudestaan. Mites täällä menee 54. Ja noin 8 minuuttia mennyt, eli 16 minuutin kohdalla meillä on rautainen kana. Mahdollisesti. Katsotaan, onko meillä sitä ennen myöskin täältä toi nyt uusi yritys, eli... No, mikä? Miten sulla voi toi cooldowni olla noin pitkä? Vai menikö se nyt päälle? Vai eikö toi cooldowni häviä tuolla... Oi hito, hiekkakana. Okei, elikkä noin 8 minuutin päästä toi muna on kuoriutunut... Ja hito hiekkakana pystyy priidaamaan. Ärsyttävää. Ja käsitään taas patskaa. Heitelläänpäs noita tonne. Elikkä 3 hiekkakanan munaa on tullut flinttikanaa ja... Joo. Noin. Onpas tämä nyt. Ja lisää kakkaa kädessä. Heitetään kakka yli laidan. Tota, palataanpas me siis siinä tapauksessa tänne ja katsotaan, että ensimmäistä 3 on tullut tosta. Niin päästään tekemään... No tietenkin menee... Ui puupää. Binderit siis unohtu ottaa mukaan. Elikkä 8 energiakonduittia. Jei! Ja nää 640 maksimissaan kuljettaa. Nyt sitten.
Sitten mehän tarvitaan myöskin työkalu nimeltään Jetta Wrench, joka on toi Ender.io työkalu, mitä tehdään. Ja tähän me tarvitaan Basic Gear. No tää on helppo, mutta Electrical Steel alloismeltterissä, niin jauhettua hiiltä, silikoonia ja rautaa. Silikoonia saadaan oikein hyvin säkmillissä, kun hiekkaa myllytetään, eikös olekin? Hetkinen. Joo, kyllä. Hiekkaa myllytetään, niin silikoonia saadaan. Niin laitetaanpas nyt tonne säkmilliin. Säkmilliin sitten vaikkapa tuosta puolistäkkiä hiekkaa tulemaan. Sitten me myllytetään myöskin hiiltä. Tämpä sitä ei tarvita nyään. No kyllä sitä hiilijauhettakin tarvii. Mä laitan ehkä vähän turhan paljon. Katsotaan sitten. Oho. Paljon nyt sitä tarvii? Elikkä 3. Tarviin 3 näitä elektrikasilmiä. 3 silikoonia ja 3. No niin. Eli katsotaan, täällä on loputkin tullut. Sitten me voitaisiin tehdä niin jo tosta, että kun rautaa ei ole, niin 1, 2, 3, noin, siinä meni viimeiset raudat, eli täytyy muuten alkaa sitten sievettää asioita. Vieläkö täällä myllytetään silikoonia? Näköjään laitoin ihan, ei, nyt rupeaa tulee hölynpölyä. Tätä sitten jo ekaat ja noin. Tehdään näin, että 3 silikoonia tosta. Laitan noin tonne. Ja sitten tuo ensimmäinen koal powder, niin plup, sieltä lähti tulee eka. Ja sitten tehdään 2 lisää. Käydään heittää tonne, niin saadaan ne noin. Ja sitten sillä aikaa lähdetään tekemään 4 tikkua ja 4 cobblestoneen. 6 tikkua on. Ja tehdään sieltä se 4 cobblestoneen noin. Basic Gear siitä. Jätetään stem conduitit pois. Tässä vaiheessa. Rare loot pack. Mun varmaan pitäis noita loot packiäkin. Hei, oli mut redstone. Ei loppunutkaan redstone ihan kesken. Kaikki 5. Jee. Eli katsotaas nyt tuot sitten ne. Vielä yksi tarvitaan. Sitten me voidaan muuten noin laittaa tonne. Kun se viimeinen on tullut, niin tohon all smelting heitetään noin sinne, niin me saa ruveta tulee sitä automaattisesti. Eli. No en rupea niitä nyt siirteleen tossa. Ihan vielä noita koneita. Mut katsotaan toi Jetta Wrench, kun saahan se tosta tehtyä, niin niin paljon silikoonia, että heitetäänpäs noin ylimääräiset silikoonit tonne. Eli jätään wrench. Noin. Ja tää on sellainen, että tää kädessä, katsotaas, niin item conduitteja esimerkiksi, jos haluais, en mä nyt noita ota pois, mutta tehdään näin. Laitetaanpas tosta vaikka esimerkkinä sähkökaapelia. Niin jos jollakin, onko mulla hakkua esimerkiksi, tuolla, niin hakulla yrität ottaa, niin hei! Tää lähti tosi nopeeta. Ei se ennen ole lähtenyt noin nopeeta. Mutta jätä wrenchillä right klikki shifti pohjassa, niin se tippuu samaan tien, että sitä ei rikot. Toi on muuttunut muuten. Aika jännä. No toinen, mitä voi tehdä sitten jätä wrenchissä, kun laittaa shiftin pohjaan, niin tällä voi vähän rajata, että mitä konduitteja näkyy, ja Ender.io hienossa on siinä se, että sä pystyt kuljettamaan ne 2 eri konduittia käytännössä samassa paikassa. Eli nyt kun katsotaan, niin pyörätetäänpäs noin päin. Nyt näkyy item-konduitit pelkästään, ja tosta otetaan, nyt näkyy noin energikonduitit pelkästään, ja mä voin sitten tästä näin niin nämä energikonduitit kerätä pois. Noin. Ja nyt siinä vähän näkyy, että siinä jotain muutakin näkyy, niin laitetaanpas kaikki näkyviin. Noin. Ja äsken hukkuu osa, niin ne meni tonne. Tonne noin.
Elikkä se on hienoa. Nyt musta vähän tuntuu, että mun täytyy tätä layouttia tässä miettiä. Eli periaatteessa, jos mä näitä generaattoreita tekisin myöskin tähän 4, niin ne automaattisesti tunkee kaikki 4 noita laavaa. Toisaalta mulla ei mitään tarvetta vielä 4, koska nämä koneet ei vie niin paljon. Mun täytyy nyt toi dustata. Tai itse asiassa, katsotaas, auto sieve. Excompressum. Joo. Oho, block of ironit. No niin, ei ole ironia. Vai onko? Paljon mulla sitä oli? Eikö sanonko mä äsken, että mä otin viimeistä? Taisi ottaa äsken viimeistä. Tuskin mulla täällä on. Joo. Eli ironia tarvii, niin mä voisin valmistella seuraavaa. Eli toi autosieve tekee just sen, mitä sanoinkin. Eli mä saan sievetettyä niin automaattisesti tavaroita. Ja se olisi oikeastaan seuraava sellainen looginen jatkumo, että kun mä saan tiettyyn pisteeseen asti noita juttuja jauhettuja, niin. No katsotaan vielä se autohammeri. Koska toi dustihan on ehkä parasta, mitä kannattaa, niin autohammeri on sitten silleen, että no rautahan tähänkin menee, vaikka kuinka paljon sitten tarvitaan diamond hammeri, niin tämä on myös sellainen, että siellä kolkutellaan sitten automaattisesti, niin se voisi ehkä olla, että pikkusen tätä järjestelee ja rakennetaan ne seuraavaksi. Mutta nytten tuonne kanalaan. Minua kiinnostaa kauheasti tietää, että onko minulle tänne syntynyt rautakana. Tämä ratkaisee osa ongelmista. Tuleehän rautakana kyytiin ja meneehän siihen. Hähä. Eli nyt me saadaan automaattisesti rauta. Nyt sitten, onko sulla vielä se cooldowni? 20 sekka. Okei. Okay. No tästä hitsi. Varmaan tarvii kyllä niinku teurastaa osaa kanoista, mutta ei heillä mitään maha. Okei, okay, eli nyt tulen tänne lähemmäksi. Siihen menet kouraan. Noniin, sand chicken. Elikkä breedable. Noin. Ja nyt sitten tosta red chicken. Noin. Jännitys tiivistyy. Tuli sand chicken. Ei se mitään. Nyt niitä rupeaa olemaan ja musta tuntuu, että mä teen jonkun. Täytyy vähän miettiä näitä kanoja, että tänne nyt riittäisi toi kaksi punaista ja 2 sändiä, niin me saataisiin. Ei mulla ole mitään järkeä pitää tätä sändsikeeniä, koska niin. Katsotaas mitä. Täällä on niitä sändsikeenimuniakin. Joo. Voi olla, että priidailen tuossa jaksojen välissä jo. Mutta käytännössä tosiaan sändsikeen ja retsikeen, niin 20% todennäköisyydellä sieltä syntyy toi redstone chicken. Katsotaan. Voi olla, että mä teen sen tuohon seuraavaan jaksoon. Ja tämä täältä näin, niin jahka kasvaa isoksi, niin saa. Ja ihan selkeästi mä tarviin edelleenkin vielä enemmän näitä kanaloita. Mun ehkä pitää miettiä vähän tätä layouttia, että mihin mä niitä rupeen tekemään, koska niistähän tulee pitkä jono, luultavasti. Mutta, jotta saisin pitkä jono, niin mun kasvimaa on myöskin tuossa kohdalla. Että tässä on aika paljon tekemistä, varsinkin kun rauta on loppu ja viljaa tulee hintsusta. Mutta, melkein sanoisin taas, että tässä vaiheessa. Kiitoksia kaikille ja se on seuraavan kerta. Moi!